tänään on kaunis talvipäivä, -15 astetta, eli aika kylmä tai tosi kylmä. Aurinko paistaa ja linnut laulaa. On helmikuun alku ja mä oon menossa kauppaan. Sen takia mulla on laukku mukana. Ja mä en tykkää, kun on kylmä, joten sen takia mä puen vaatteita lämpimästi päälle, kun on kylmä sää. Mulla on pipo päässä, mikä on mun mielestä tosi tärkeetä, koska jos vaikka olisi lämmin takki päällä, niin jos ei ole pipoa, niin sitten tulee kylmä päästä ja lämpö katoaa päästä. Sitten mulla on kaulahuivi, koska muuten kaulalla tulee kylmä. Ja sitten mulla on tietenkin iso, pitkä ja paksu ja lämmin takki päällä. Ja tässä takissa on myös huppu. Niin jos tulee oikein kylmä tai jos on kylmä tuuli, niin sitten voi laittaa hupun päähän ja se suojaa vielä päätä ja korvia kylmältä. Sitten mulla on tumput kädessä, lämpimät tumput niin, että kädet ja sormet pysyy lämpimänä. Ja sitten mulla on tietenkin kengät, mutta nämä kengät ei ole mitkään hyvät talvikengät, koska niin kuin näette, niin nämä on ihan tavalliset lenkkarit. Ei mitkään talvikengät. Niin näin kylmällä säällä olisi tietenkin hyvä, että olisi kunnon paksut talvikengät, mutta onneksi mä pärjään ihan hyvin, koska kenkien sisällä mulla on villasukat. Ja villasukkien alla mulla on vielä tavalliset sukat. Ja näiden housujen alla on myös lämmin kerrasto, joten jalat ei palele kuitenkaan. Mutta olisihan se hyvä, että olisi ihan kunnon talvikengät talvella. No niin, täällä Suomessa talvella tulee pimeää aika nopeasti, joten kun vielä on valoisaa ja aurinko paistaa, niin kannattaa käydä ulkona, koska jo kello 4 alkaa hämärtää ja tulee pimeää. Nyt mä kävelen täällä metsässä. Täällä on pieni metsä. Ja musta on ihanaa kuunnella, kun lumi narskuu jalkojen alla. Jos kuuntelette, niin voitte kuulla, miten lumi narskuu. Sellainen ääni kuuluu, kun on oikein kova pakkanen. Kun pukeutuu talvella, niin on tietenkin tärkeää, että on lämmin takki. Mutta on myös tärkeää, mitä siellä alla on. Ei voi vaan laittaa teepaitaa ja sitten talvitakkia päälle. Silloin tulee kuitenkin kylmä, vaikka olisi kuinka paksu takki. Joten täällä alla mulla on, sitä ei nyt näy, mutta siellä on villapaita. Ja sitten villapaidan alla on vielä pitkähihainen paita. Joten on monta eri kerrosta. Ja kun pukeutuu niin, että on monta eri kerrosta, niin niiden kerrosten väliin pääsee ilmaa ja sitten on lämpimämpi olo. Niin se on hyvä vinkki, jos tulet Suomeen tai jos olet Suomessa ja palelet talvella. Sen takia mulla on myös housujen alla toiset ohuemmat housut niin, että pysyy lämpimänä jalatkin. Nyt kello on ehkä 2 tai puoli 3 iltapäivällä.
Ja muutaman tunnin päästä tulee jo pimeä, mutta nyt on ihana auringonpaiste. Ja täällä on pieni metsä. Ja metsän toisella puolella on junarata. Tuolla päin on Helsingin keskusta. Ja täällä melkein kaikki junat, jotka menee Helsinkiin, niin menee tästä ohi. Tai ehkä jopa kaikki. Täällä Helsingissä on aika hienoa se, että vaikka olisikin lähellä keskustaa, vaikka täällä kulkeekin junia edestakaisin ja on paljon autoja ja busseja ja liikennettä ja paljon rakennuksia, niin kuitenkin on myös luontoa lähellä. Ja täällä voi löytää pieniä eläimiä ja täällä voi kulkea puiden seassa ja nauttia luonnosta, vaikka asuukin kaupungissa. Niin se on hienoa ja ainutlaatuista, koska kaikkialla maailman kaupungeissa ei ole niin paljon luontoa ympärillä kuin täällä. Mutta tietenkin sitten pitää kestää nämä kylmät säät ja joskus myös on tosi harmaata ja tylsä sää, kun sataa vettä ja on kylmä. Mutta tällaisina päivinä niin voi nauttia ihanasta talvisäästä. Ja sitten kesällä on tietysti myös tosi kaunista, kun tämä koko metsä herää eloon ja kaikki on vihreätä. Niin sitä odotellessa kohta tulee jo kevät. Toivottavasti jos asut Suomessa tai jos asut jossain toisessa kylmässä paikassa tai jos tulet joskus Suomeen käymään, niin muista pukeutua lämpimästi, jos on kylmä sää. Muista laittaa pipo päähän ja kaulahuivi kaulaan ja tumput käteen. Niin pysyt lämpimänä ja voit nauttia tästä ihanasta talvisäästä ilman, että on kylmä. Moikka! Nähdään ensi kerralla!